Meillä ei ole kenelläkään hirveästi rahaa. Me eletään just sitä elämää, mitä me halutaan elää. Satana vittu! Ei saa tuoda seksivierasta asuntoon, jos seksivieraalla olisi omakin asunto. Peisi Loo, miksi sulle ei koskaan tuu darra? Moi. Onks tuolla se vauva? 16 vuotta sitten se oli vauva. Mä tarvitsin itse asiassa yöpaikan. No totta kai. Hei, baby! Miksi sä tulit tänne? Kai mä nyt haluun tutustua mun biologiseen äitiin. Yhtäkkiä sun poika on täällä ja sä et ole ilmoittanut mulle yhtään mitään. Selin, sä et ole Leon äiti. Se on 16. Ja jos sä vielä kerrankin lähestyt mun poikaa, niin mä soitan silloin poliisit. Mä en halua olla päivääkään ilman sua.